Jalkapallo on nyt sivuroolissa, kun Magni Kuurin radan lähtövalot antavat starttiluvan kauden 8. Formula 1 MM-osakilpailuun. Häkkinen ampautuu parhaiten matkaan, mutta koska hollantilaisen Jos Verstappenin auto jää viivalle, lähtö keskeytetään ja valot vilkkuvat keltaisina. Yllättävän heppoisin perustein tehty päätös kilpailun keskeyttämisestä. Toinen startti ei onnistu Häkkiseltä enää yhtä hyvin. Ferrarit ampautuvat kärkeen, Häkkinen on letkassa 3. Ferrarin taktiikka puree, Schumacher karkaa, kun Irvine pitelee McLareneita takanaan. Ricardo Rosset on ensimmäinen keskeyttäjä, ajettu on vasta 17 kierrosta. Pikkusumi eli Ralf on kolhinut autoaan ja aikaa tuhrautuu varikolla. Saksalainen pääsee kuitenkin jatkamaan kilpailua maaliin saakka. Häkkisen spinnaus säväyttää, mutta suomalainen pääsee jatkoon. Häkä putoaa kuitenkin 4. Varikkopysähdykset sekoittavat kärkikamppailun, kärkitallit käyvät tasaisin väliin tankkauksessa ja renkaiden vaihdossa. Pakka palaa ennalleen, kun ensimmäinen varikkoruletti on käyty täyteen. Ferrarit ajavat jälleen kärjessä. Jarrut ovat kovilla, sen kertoo Olivier Panicin varikkokäynti. Keskeyttäneitä on loppujen lopuksi yllättävän vähän. Ricardo Rosset ja Damon Hill saavat seuraa, nyt mukaan tulee Esteban Tuero 3. miehenä. Vaikka Schumi käy varikolla, hän ei menetä johtoasemansa, näyttää siltä, että Ferrari on löytänyt oikeat säädöt. Häkkinen sen sijaan ei pysy toisena, varikokäynti pudottaa suomalaisen 4. McLarenin päivä tummuu, kun toisena oleva Coulthard käy toistamiseen tankkauksessa. Polttoainetta ei saada autoon, viallinen täyttölaite pilaa Scottin kilpailun. Salo ajelee letkassa 14. eikä pysty nousemaan kärkikamppailuun mukaan. Häkkinen nousee ahdistelemaan toisena oleva Irvine ja Schumacher on jo päässyt karkuun. Häkä tekee kaikkensa, mutta helppo tehtävä ei ole päästä Ferrarin ja Irvinin ohi. Takakin ruiskuttaa öljyä radalle, takana tulevilla on ongelmia liukkaalla radalla, mutta kilpailu jatkuu. Schumacher ajaa ylhäisessä yksinäisyydessään maaliin, hänellä on nyt 30 osakilpailuvoittoa tilillään. Häkkisen viimeinen rutistus päästä toiseksi ei onnistu, Ferrarit ottavat kaksoisvoiton. Häkkinen kuitenkin kunniakkaasti 3. ja johtoasema M-pisteissä säilyy. Mulla on vaan yksinkertaisesti niin kytki rupesi luistamaan ja auto on lähtenyt eteenpäin. Auto periaatteessa lähti eteenpäin ja mä piti jarrulla kiinni ja se ei auttanut. Ja se lähti sutimaan vaan takapyörät ja se oli ihan mahdoton pidätellä. Ensimmäinen lähtö näytti onnistuneen toisaalta erittäin hienosti. No se on ihan superi, mutta se ei auta. Niin kuin se meni se toinen startti pilasi kaiken. No me ei oltu oikein mukana tässä kisassa ollenkaan. Me oli kumpikin auto ihan onnettoman hitaita alusta lähtien. Me loppui eilen kaikki kokeiltavat, meillä ei ollut vaan uusia tavaroita enää kokeiltavaksi. Mä luulen, että jotain iskareita olisi pitänyt kokeilla enemmän. Ja meillä ei ollut mitään enää kokeiltavaa, me oltiin älyttömän hitaita. Ei mitään pitoa takapyörillä, sotiin tyhjää vielä 3. ja 4. Ja liian vähällä siivillä ajettiin vielä kaikille. Me oltiin 5 parhaan joukossa suoravauhdeissa ja älyttömän hitaat muutkin, että me oli ihan liian vähän siipiä vielä.